Surrealismin tarkoitus on olla todellisuuden palvelija, sillä se todellistaa sitä, mitä ei ole vielä todellistettu. Ja tämän se pyrkii tekemään kaikilla kuvitelluilla keinoilla, niin että tämä uneksittu ja ajateltu maailma tulee yhtä todelliseksi kuin näkyvä ja kosketettavakin. Otto Mäkilä, yksi turkulaisen modernismin keskeisimmistä taiteilijoista, pohti taiteen olemusta läpi elämänsä. Mäkilää on pidetty suomalaisen surrealismin edelläkävijänä, mutta hän ei itse katsonut edustavansa mitään tiettyä taidesuuntausta. Uusiutuminen ja jatkuva muutos olivat hänelle taiteilijana toimimisen kulmakiviä. Turun piirustuskoulussa ja myöhemmin Pariisissa opiskellut Mäkilä luopui jo varhain ulkoisen todellisuuden kuvaamisesta. Merkityksellinen taide kertoi hänen mukaansa lopulta aina taiteilijan sisäisestä todellisuudesta. Taiteen tuli paljastaa ihminen meissä itsessämme. Surrealistina Mäkilä oli ennemminkin mystikko ja filosofi kuin anarkisti tai kokeilija. Ihmisyyden pohdinta ja omien sisäisten näkyjen tulkitseminen ovat hänen taiteensa ytimessä. Hän aisti myös herkästi ympäröivän maailman tuntoja ja virtauksia. Runollinen ja luonnonläheinen maalaustapa, joka heijasti taiteilijan kotiseudun, Turun Ruissalon tunnelmia, väistyi Mäkilän 1930-luvun lopun teoksissa. Yhteiskunnallisen ilmapiirin jännitteisyys toisen maailmansodan kynnyksellä toi maalauksiin kuin katastrofia ennakoivia, uhkaavia sävyjä. Sotien jälkeen, etenkin eurooppalaisessa kirjallisuudessa, esiintynyt eksistentialistinen ahdistus sai ilmaisunsa myös Mäkilän taiteessa. Hänen sisäiset näkynsä muuttuivat yhä koruttomammiksi erillisyyden ja ulkopuolisuuden kuvauksiksi. Mäkilä reagoi myös koneellistuvaan ja teknistyvään aikaan. Hän näki ihmisten muuntuvan asteittain inhimillisiksi koneiksi.
1940- ja 50-lukujen vaihteen konesommitelmat kertovat vaikutteista, joita hän sai kansainvälisestä ajankohtaisesta taiteesta, muun muassa Fernand Légeriltä ja Henry Moorelta. Konesommitelmissa ja ihmismielen outoja asumuksia kuvaavissa teoksissaan Mäkilä tutki olemassaolon metafyysisiä ongelmia. Torni-maalaus vuodelta 1950 heijastaa taiteilijan pessimististä käsitystä. Ihminen ei voi milloinkaan päästä oman maailmansa ulkopuolelle, vaan on väistämättä suljettuna kuoreensa, oman yksinäisen huoneensa vanki. Teos saattaa kertoa myös itsensä yhä eristyneemmäksi kokeneen taiteilijan halusta kätkeytyä ja vetäytyä. Ulkopuolella odottaa maailma, mutta suhde siihen on ristiriitainen. Oman taiteilijalaadun löytäminen merkitsi Mäkilälle tietoista yksinäisyyttä ja ulkopuolisuutta ja riippumattomuutta yleisön ja arvostelijoiden mielipiteistä. Taiteilijan tuli olla itsenäinen ja hänen totuutensa oli yksilön totuus. Tuntuu kuin aina vaan puhuisin itsestäni, ja niin puhunkin. Tunnen toiset, sikäli kun arvaan, ja he itse sanovat. Heidän ajatuksiinsa en näe, mutta tiedän, etteivät hekään itsestään mihinkään pääse.